Musta, Mikki, Ronotti. Eli Iskä ja Poitsu pelailee. Olisiko se lyhennyksenä ISPO? ISPO pelaa. Plant vs. Zombies, Garden Warfare 2. Päätettiin kokeilla tällä kertaa zombie peluuta. Valintana oli Imppi. Miltä se näyttää? Aivan hyvältä. Hyvältä. Mitäs meinaat suunnitella? No mennään pelaa. Oh no! Istus alas siihen, niin ruvetaan pelaamaan. Istus alas siihen, niin ruvetaan pelaamaan. Joo. All right. Eli pakkohan se olisi mennä meidän pitäisi mennä tekemään tehtävä. Moinko? Minnes? Monin. Missä se oli täällä? Tossa. Miksi? Tossa mä haluan. Niin oli. Siis saa paljon kavereita pelaa. No otetaan soolopeli tälleen aina ensimmäiseksi, niin tiedetään mikä on. Normaali team setup. Joo, toi on hyvä. Mies tänne. Kornit vastaan. Kaktus, jumper, citron. Oh-oh, noin vai? Ei vaan ei. Noin. Piisuutterit vastaan me. Ei vaan kaikki impit tulee vastaan. Tämä. Wow. Ja missäs me pelataan? Mä oon jääalueella. Ootas nyt. Joo, vänkiish. Tässä päästään samoihin paikkoihin, jos puolustus tehtäisiin. Okei. Okay. Ja vaikka... Jos tossa saat jotkut lyhyet jutut. Ei, me otetaan nyt lyhyet. Nyt kokeillaan tällä meiningillä. Yes. Sä yhtis vaikoida mikä hahmo. Au! Mä sä voit itse valikoida. Mikä hahmo. Okei. Okay. Eikö me oteta toi, millä meinattiinkin? Joo. Jos me pyöritään, niin otetaan työmies. Oh no. Noniin. Missäs meiltä tulee vihulaisia? Tää on tällään erikoissäännöllä. Paljon nää kestää. Oi, kestää nää ton perä. Voit kyllä pohjaa. Oh, joku antaa. Kerkeinkö? Ei, joku osu minuun. Jäädytti mut samalla. Toi oli tyhmä homma. Kuupui pisuhter. No joo. Vaihetaan. Ei me vaiheta nytte. Mitä mä sulle sanoin, kun me aloitettiin nauhoittamaan? Niin, muistan. Oh-oh. Sinne mentiin. Tää kestää oikein paljon. Se on Splash Mabee. Se oli Splash Mabee. Se on toi... Sun rovatti on valmis. Tiedätkö, me ei maheta noille yhtään mitään, kun ne menee tuonne telakkamuotoon, ne ampuu meidät kaikki kasa. Se oli vähän huono valinta impeä vastaan. Impit ei kestä niiden osumia. Me ollaan häviöllä tosi pahasti. Noin, niin kuin näkyy. Harmillista. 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 Mä tiedän, että valmistu robotti.
Joku jäädytti minut. Ei me maheta noillakaan mitään noilla. Aika hurjia. Plantit. Joo, ne voittaa. Ne voittaa ihan kevyesti. Plantit versus impit on aika hankala ainakin tälleen, kun mä en oo ennen pelannut näitä. Nyt ne saa yhden enää, niin ne voitti. Noin. Voitti. Mut ei se haittaa. Se oli ihan kiva. Sitten mä saan sen kultaisen nuolen jonkun impin pään päällä. Saatiin rahaa. Se on sinun oma impi. Nyt otetaan kaikki vastaa kaikki. Ihan kaikki. Joo. Ei me oteta nyt mitään. Me otetaan nyt kaikki vastaan kaikki. Joka tarkoittaa nimenomaan kaikki vastaan kaikki. Mä ohi. En mennä. Kun se on tossa. Joo. Otetaan toi. Sinne. Olisit se toi työmies, Jumpi. Mikä? Mä olen, että sä tuli. Tuli työmies. Okei. Okay. Jumpi. Okei, okay, okei. Okay. Tää näpyttää. No se on inhottava. Tämäks se on? Joo. Oh no, mä en muistanut kustomisoida. No joo. Eikö tää on taas tamma? Laitas menee. Papapapa. Niin on samanlainen tehtävä, mä otin sellasen. Noin. Hä? Oh yeah. Oho, sori. Anna mennä! En nyt voita ketään. Voitan mä koko ajan. Oho, nyt joku ampui minua. Voisko joku parantaa? Kiitos. Yes. Jos sä kuulet... Heitä toi yhtyinen. Se on ongelma siinä, että mä en näe ketään. Jokerin tekevä. Mä en näe ketään täällä. Tyhmä ruusu. Ruusu osaa hidastaa sua. Jee. Aha. Korni. Ei, kun taas noi. Noi on pahoja. Niin. Kyllä. Poraa! Poraa! Mees taaksepäin. En mä nyt mene taaksepäin, kun me ollaan taistelussa. Hei, me ollaan taistelussa. Meidän pitäis pelata tätä taistelua. En tietenkään, kun mä lähden toiseen suuntaan. Oh no! Nyt karkuun! Vielä kun pysyn hengissä, hengirhingsirja, en osaa puhukaan enää. Ah, ihanaa parannusta. Ah. Hengrissä. Hengrissä ollaan nyt. Hengrissä. Ja... Onks täällä vielä jotain? Onko? Sinne niin! Sinne niin! Hyvin menee. Kosais, näet, että toi voitetaan. Voitettiin. Mene tonne ylös. Tiedätkö miksi? Mun näytti, kun jäsen voita. Sambubaa! Lentorataa! Oh no, ne oli mun selän takaa, mä en tajunnut niitä. Oh no! Sitten. Aha! Pum, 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 pum! Sitten voitottis!
Nyt pysyy stun päällä. Nyt on vain semmos länttei. Yeah. Sä et väärää paikkaa. Miten niin? Tossa näyttää kaikki. Ketä miten mä menin väärää paikkaa? Me voitettiin. Huhu. Istutko siellä kunnolla? Katois, voit painaa jotain nappia, joo. Mä olin ykkösenä. Yeah. Nyt tist otetaan meit vastaan. Lisää zombietaistelu. Niinkö? Otetaanko me samanlainen tollain? Otetaan vaan. Otetaan me samanlainen taistelutyyli. Missä me otetaan se? Tuolla ninjapaikassa. Täällä vai? Okei. Ketäs me laitetaan meitä vastaan? Tietyt tyypit. Joi! Fire and Ice. Entäs meillä? Työmies. Ei me oikeesti niillä pärjätä noit vastaan mitenkään päin. Sokeis meidän manolt ja kiltaisee meidän... No, nää on, niillä on kaikki käytössä tässä. Ne on tuli- ja jäätyyppejä. Niillä on joka ikinen vaihtoehto valittavana, mutta ne on tuli- tai jäätyyppejä. Jos me otetaan yhtä tyyppiä, niin me hävitään. Mikäs tää on? Se ottaa vain yhden... Se... Kaikki zombien puolella ottaa vain noin. Mikä tää on? Yksi soldieri. Soldieri vai? Joo. Ai jaa, okei. Mä oon noin. No, kokeillaan. Tididi! Katsotaan, jos me voitetaan taas. Katsotaan. Meidän pitää voittaa. Hyvä. Tää on ihan mukavaa. Rauhallista viihdettä. Otetaan työmies taas. Työmies? Otetaan toi, jolla on imukuppi pääs. Tämä vai? Joo. Katsotaan tuolta muuten. Kustomisaatio. Unohdettiin se. Niin, viimeksi unohdettiin. Okei. Takaisin. Sika kiano. Musta on väriä. Se on. Et sieltä haneen. Läksinkö mä takaisin vai? Et mennyt. Sä lähit pois. Niin, eli läksinkö mä takaisin vai? Niinhän mä just sanoin. Joo. Läksinkö mä takaisin vai? Eli joo. Läksinkö pois? Joo. Niin. No mä huomaan kyllä, kun mä ilmestyn tonne. Pudum! Mennään sitten uudestaan. Mä en huomannut. Mä ajattelin, että se lähtee vaan sillä pois tosta. No niin. Joo, täällä on tällasia. Joo, sun on pelkkii tulia ja rahaa. Tuli ruutu ja jää. Mulle mä saat jää. On 8. Oh no! Oh no. Mä vihan noin sokkeri. Ahaa! Du. Oh no, en kerennyt. Se tuli selän takaa. Vai. Respawn.
pois estää, mä jyrään. Oh-oh, siellä on piisuutteri taas. Kulla. Ei me voiteta tälleen. Ei. Oh no! Ei tuu mitään! Me hävitään tää! Mä sanoin sulle, että ne on pahoja! Ei haittaa just. Ei se haittaakaan. Ootko jäätynyt? Mä tiedän mikä mä oon. Mut noi on aika vahvoja. Heitä tuohon toi mikapon tehdastaa sen. Jos et voi tehdä mitään. Mutta kun täällä on näitä niin paljon, ettei hidastaminen auta. Mun tarvis olla joku muu kuin tämä hahmo. Tää on hidas. Tää ampuu liian hitaasti. Pitäis olla nopea. Mutta ei se mitään, yritetään tällä. Piisuutteri on kaikkein nopein lähtee. Niin, mut kun me ollaan zombie, niin meillä ei oo piisuutteri. Mitäs siihen sanot? Joo, mut jos sä ramppaat puoli länteen zombien puolelle. Zombien länteen puolelle. Jahas. Hoppisiii! Puppuduu! Se söi minut. Nyt sua ei oo enää yhtään. 26 pistettä saatiin. Päästiin vähän yli puolen väliin. Saatiin me rahaa siitä. Se on ihan hyvä. Ei me oo mitään mahdollisuuksia tollasia erikoistyyppejä vastaan ilman erikoistyyppejä. Eikä. Tiedätkö? Joo. Jos otetaan erikoistyyppejä vastustajaksi, meillä pitää olla myös erikoistyyppejä. Me ei muuten pärjätä niitä vastaan. Otetaan uusinta kierros. En mä halua enää monin pelejä. Mitäs sitten? Sitten pelaamaan tonne normaalisti. Saat mä sit vaihtaa ahman. Nyt vai? Joo, mut zombiella pelataan edelleen. Yes. Okay. Tällä ohjaat suuntaan. Ota kiinni tosta ja ohjaa. Sinne, sielläkö se vaihdetaan vai? Onko siinä vaihtopaikka? No niin. Mennä. Mitä? Se näkyy se nuoli tuolla. Sä vieletät siellä menemään. Nyt sä oot täällä ruudussa. Annas minä teen tällä. Noin. Minkä sä haluat? Ota on jalkapalloilija, chompi. Toi. Tää on tää harvinaisempi kaveri. Joo, se on se. Kustomoidaan vähän näköä. Me saatiin toi. Me otetaan toi. Jos me otetaan toi, me ei saa hattua. Ei me sit oteta sitä. Nyt on joulukunnossa. Toli voi saa jätski. Noin. Nyt me ollaan tässä ja sä halusit viedä sen tohon. Tiedätkö, miten me saadaan tosta? No. Miten me saadaan? Ei niin, koska se pitää tehdä... tällä. Katsotaan, kokeillaan. Hahahaha.
Oho, ei toinen. Mhm, se sanoo sen niin. Pau! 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 Mä. Jatketaanko me tällä? Takaisin tää vai? Super Brains. No. Imppi. Miten pääsee? Back. Noin. Imppi. Ei, kun tää oli Super Branch. Ai. Sun tota impiks. Otetaan toi unitaari. Toi on hieno. Se on joulupukki. Tadadaa! Mikäs silloin? Me, mulle ei oo, se mua harmittaa. Niin sulle ei oo omassa pelissä, joo. Ei se haittaa. Niin, ja mä en osaa hyvin pelaa tätä. Sä osaat todella hyvin pelaa tätä. Mennäs testaamaan. Pappadaa! Pieni taistelu tällä ja... Olisiko tossa sopivia uhreja? Jotenkin kolme samaa aikaa. Hui. Se tekee paljon kauan. Huti! Joku teki huono suvaa. Ei se haittaa. Hetkinen. Te ykkönen. Oota, kohta. Mä yritän hakea. Mä lahtta karkuun! Kerkeenkö? Oh no! Pilo. Tuo on pisuttaja ja korni. Se on kultainen. Pakko mennä hakee. Tää se pakku! Tää se piraatilla! Sit me nähdään pakkukaijalla, missä se on. Tuohan se oli. Rantantaa! Ja muista, että sä voit laserata. Voit laseroida. Mä unohin tän. Mitä kipäs kotis? Wow. Käydään vielä tossa. Mitä sä tuunaat? Mitä sä oot painamassa? Mä olin menossa turvaan. Kultain korni! Tos päämerkis mä tajusin sen. Lökkää! Tantantaa! Ja superpallo. Pomppais. Ei ne kestä mua. Trai la la la.
Superpallo. Miksi? Mitä sun elämää? Ei oo mitään hätää. Joo. Hetkinen! Kylly palaa! Tää on koko roppa. Siellä olis tulikattu. Tuolla on joku. Se on tulikattu siis. Vai onko se piisuutteri? Kattus oikeesti. Käväs kattomas. Mä tiesin. Hei, paraa! Shokkeri tulees! Eikä mörkkö, mörkkö, mörkkö! Ei se haittaa, mä olen myrkytön mies! Toi pomppais liian korkeen. Tadaa! Tadaa! Vish! Sen pituinen se. Siinä oli zombien pelaamista vähän. Ois voinut olla vähän enemmän. Nyt olisi aika lopettaa. Ei tehty muuten yhtään tehtävää. Tehtiin vaan monin peliä. Kokeiltiin eri hahmoja, säädettiin, opetellaan. Mun mielestä aika hyvä setti. Vai mitä sanot? Tää on sylis. Sylis. Mut sun kuulokkeet menee täältä. Katsotaan. Tosta ohjataan. Sä tarvit ton. Sitä pidetään kiinni ja ohjataan suuntaan. Noin. Hienosti menet. Hienosti menet. Mut meillä oli loppuspiikki menos niin sanotusti. Kuulit? Et sä halua sanoa katsojille, mahdollisille katsojille yhtään mitään. Me oltiin lopettamassa pelaamista. Heppa guys. Heppa kaverit. Näin tää yleensä menee. Huomenna. Kuunteleminen on kultaa, vai mitä se nyt sanottiinkaan. Me tässä jäädään varmaan sitten opettelemaan perusliikehdintää tietokoneella. Konsolithan on suhteellisen hyvin hallussa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kiitos, näkemään.